Makutesti, video, pukkaa, Pirkka Ananas Light. Sitten mulla on tällainen virallinen testikuppi. Mä en oo koskaan ennen juonut tätä. Minkä takia ananas, aina kun on jotain ananasjuomaa, niin siinä on toi laitti perässä. Mistä se johtuu? Viisaampi kertokoon. Noniin. Kyllä se ananakselle tuoksuu. Noin. Taisin siellä nyt elää hetki. Vesi, hiilidioksidi, aromit, happamuuden säätöaine E330, makeutusaineet E951, aspartaami E950. Jos ne olisi vaan laittanut sokeria, niin tämä olisi varmaan toiminut paremmin. Hapettumisen estoaine E300, säilöntäaine E211, väriä E160A, sisältää fenyylialaniinin lähteen. Niin. Eetä on. Jostain syystä siellä on myös säilytysainetta ja väriä. Totta kai väriä pitää sulkea joka paikka. Noniin. Ei tää kyllä mitään herkkuu, mutta... Ei tää on... Kyllähän tätä niinku juo, mutta... Ei tää kyllä mikään... Niin, ei tää... Hyvin. Tää on oikeesti aika paha. Voisi ehkä enemmän sopii niinku landrintiksi johonkin... niin... Johonkin viinaan. Mut joo, minä annan arvosanoja tälle... Täydet... 2/5. Kiitos näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä. Tähän!